tämä vauva. Tämä vauva on 10 pisteen vauva. Niille, joilla ei vielä omia lapsia, niin lapset pisteytetään, kun ne syntyy. Maksimi 10,5 eri kategoriaa, 0,1 tai 2 pistettä. Ja tyypillisesti Suomessa ä, lapset saa 10, 9, 8 pistettä. eli ihan terveitä vauvoja. Siitä huolimatta tämä vauva voi olla hyvin vakavasti sairas. Pahimmassa tapauksessa hän voi olla menehtynyt puolen vuoden päästä tai kahden vuoden päästä vaikka kaikki on mennyt hienosti ja hän on saanut kymmenen pistettä. Mistä tässä oikein on kysymys? Niin kuin sanottu, mun nimi on Petri Huhtinen ja mä kerron teille, mistä tässä on kysymys. Jotta mun olisi helpompi selittää tämä tarina, otetaan kaksi askelta taaksepäin. Puhutaan seulonnasta. Seulonta osana terveydenhuoltoa on sitä, että etsitään pientä riskiryhmää suuresta joukosta etsitään sitä jyvää akanoista, mutta tällä kertaa se jyvä onkin joku, jolla on riski sairastua vakavaan sairauteen. Se sairaus on siinä vaiheessa oireeton, eli mitään merkkejä on näkyvissä, mutta jollain testillä tavalla tai toisella se tauti pystytään tunnistamaan jo siinä oireettomassa vaiheessa. Jos se tunnistetaan ja aloitetaan hoito, hoitoennuste on parempi, eli ja on pitempi, Yksilölle totta kai hienoja asioita, parempi hoito, parempi kunto, enemmän hyviä elinvuosia. Kun taas yhteiskunnalle aikaisin hoito tarkoittaa pienempiä hoitokuluja. Eli on edullisempaa seuloa kaikki ja löytää ne muutamat riskiryhmään kuuluvat yksilöt ja hoitaa heidät ajoissa niin, että tauti ei pääse vakavan kuntoon ja aiheuta kalliita hoitokuluja. Etua yhteiskunnalle, etua yksilölle. Meillä Suomessa on kolme lakisääteistä seulontaohjelmaa. Meillä on rintasyöpäseulonta 50-59-vuotiaille naisille. Meillä on kohdunkaulasyöpäseulonta 30-60-vuotiaille naisille viiden vuoden välein. Ja meillä on raskauden sikiöseulonta sikiön, a, anteeksi, raskauden ensimmäisen ja toisen kolmanneksen aikana. Nämä on lakisääteiset seulon, mitä meillä on, jota tarjotaan jokaiselle Oikea-ikäiselle naishenkilölle, sattumalta kaikki on naisille, ää, tai raskana olevalla naiselle. Meillä on myös muita seulontaohjelmia, ja niitä voi olla paljonkin muita, mutta nämä on ne lakisääteiset. Mitä, mitä muuta voisi olla? Mun mielestä meillä voisi olla lakisääteinen vauvaseulontaohjelma. Kun puhutaan vastasyntyneen seulonnasta tai vauvaseulonnasta, ei tarkoiteta sitä, että etsitään niitä huonoja vauvoja hyviä joukosta. Kaikki vauvat on yhtä hyviä, ainakin omien vanhempien mielestä. Vaan puhutaan siitä, että etsitään niitä vastasyntyneiltä ihan nuorilta vauvoilta, parin päivän ikäisiltä, harvinaisia, vakavia sairauksia, jotka silloin kun he syntyy, sairaudet on täysin oireettomia. Eli lapset saa niitä kymmeniä pisteitä laitoksella ilman, että kukaan on tehnyt mitään väärin mutta heillä on joku vakava sairaus, mikä puhkeaa viikon päästä tai kuukausien päästä, mutta voi olla äärimmäisen kohtalokas, jos sille ei tehdä ajoissa jotain. Ja jos sille nimenomaan ei tehdä jotain silloin, kun niitä oireita ei vielä ole. Mun mielestä vastasyntyneiden edes pitäisi olla Suomessa lakisääteistä ja sitä pitäisi tehdä enemmän kuin sitä tehdään. Meillä seulutaan yhtä tällä hetkellä. Tämä ei ole uusi ilmiö maailmalla vastasyntyneiden seulonta juhlii 50 vuottaan maailmanlaajuisesti. Sitä on meilläkin tehty pitkään, mutta kohtuullisen suppeasti. Kaiken kaikkiaan sitä tehdään yli sadassa maassa. Joka vuosi, joka vuosi yli 40 miljoonaa vauvaa seulotaan yhden tai useamman sairauden osalta. Näistä 40 miljoonasta yli 30 miljoonaa, seulotaan sellaisilla tuotteilla, mitkä on tehty kolmen kilometrin päässä täältä, eli turkulaisilla tuotteilla. Ja silti, kun te katsotte näitä palloja, joiden koko kertoo montako sairautta seulotaan, ja numero kertoo montako sairautta seulotaan, niin Suomessa on pienin pallo ja ykkönen, mikä on samaa luokkaa kuin Egypti, mikä on puolet vähemmän kuin Angola, mikä on kahdeksan kertaa vähemmän kuin Filippiinit tai 31 kertaa vähemmän kuin USA. Mun mielestä on ihan perusteltua sanoa, että hivenen enemmän voitaisiin tehdä. Uh, Filippiinit, kahdeksan tautia. Mitä olette kuullut Filippiiniltä viime aikoina? Ensi oli maanjäristys, kuukautta myöhemmin suvertaifuuni. Paljon hätää ja tuskaa, en yhtään väheksy sitä. Mutta silti he haluavat seuloa kahdeksan sairautta lapsistaan. Ja vuosi tästä, jos mä puhuisin vuoden päästä, niin mä voisin sanoa, että he seuloa saman verran kuin USA. Ja väittäisin, että yhteiskunta, jossa niin kuin, niin kuin missä tahansa yhteiskunnassa terveydenhuollon varat on rajalliset, niin siellä missä ne todella on rajalliset, ne kannattaa käyttää fiksusti. Ne kannattaa käyttää vauvaseulontaa, koska sehän on se porukka, jolla on eniten annettavaa yhteiskunnallisessa mielessä. Plus sitten se on se, on se porukka, jotka ei pysty sitä itse vaatiin. Ja se on se porukka, jotka sitä eniten ehkä tarvisi. Jolloin se on eniten annettavaa sekä yhteiskunnalle ennen kaikkea sille perheelle, mihin ne syntyy. Mutta niin kuin sanottu, tämä ei ole uusi juttu, tämä ei ole mikään rikkaiden länsimaiden juttu, vaan tämä on ihan sitä, mitä tapahtuu yli 40 miljoonan vauvalle vuosittain. Kaikille suomalaisvauvallekin, mutta vain yhden sairauden osalta. Nämä on lukuja, ne ei ehkä kerro niin hyvin tavallaan miksi. Yksi on ihan hyvä luku, mutta tota, mä näytän pari esimerkkiä. Toinen on synnynnäinen... Ää, Kilperausen vajatoiminta-niminen sairaus, se on se, mitä suomalaisvalvostakin seulotaan. Tietääkö kukaan teistä, jolla on lapsia tai muutenkaan, tiesittekö, että teidän vauvalta on seuluttu se tauti? Onneksi on. Se ei ole lakisääteistä, mutta näin on tehty. Ää, eli se on toinen muu esimerkkitauti, sitä tehdään ehkä laajemmin maailmassa ää, ja, ja on tehty toiseksi pisimpään. Ja toinen on, on, sitten se uusin sairaus, mitä näihin paneeleihin on lisätty, ja se on vakava immunipuutostauti. Sitä tehdään tällä hetkellä vielä kohtuu suppeasti, mutta sitä voidaan tehdä. Se varmasti viisi vuotta tästä, niin puoli Eurooppaa seulo sitä sairautta, ja monet niistä jälleen kerran turku, turkulaisilla tuotteilla, turkulaisilla keksinnöillä. Ja sitten mulla on kolmas esimerkki Suomesta, maasta, jossa ei seulota. Siinä esimerkissä on onneksi onnellinen loppu silti, vaikkei seulotakaan. Mutta mennään takaisin Filippiineille. Tässä on kaksi lasta. Riina, 7-vuotias tyttö. Benji, 14-vuotias poika. Molemmilla on sama sairaus. Synnynnäinen kilpirauhasen vajatoiminta. Ihan yhtä vakava versio siitä. Mikä on ero? On se, että Benji on 14-vuotias. Hän syntyi aikaa, jolloin Filippinillä ei ollut seulontaohjelma tälle taudille. Eli hän, hän syntyi ja jossain kohtaa hänellä puhkesi tauti, alkoi tulla oireita, ja siinä kohtaa tätä sairautta on liian myöhäistä hoitaa. Vensin äh, kehitys hidastuu, sisäelimet äh, ei kasva normaalisti, pää ei toimi normaalisti, ja bensi ei tule päivääkään pärjäämään yksi elämässä. Hän ei tule tekemään töitä, hän tulee olemaan täysin äh, muista riippuvainen elämisen, asumisen, olemisen suhteen. Ja tämä sen takia, että hän Syntyi aikana, jolloin Filippille ei seiluttu tätä sairautta. Riina sen sijaan, seitsemänvuotias tyttö, sama sairaus. Eli ihan yhtä vakava sairaus. Mutta kun hän syntyi, niin oli jo seulonto-ohjelma tälle sairaudelle. Oireet ei ollut puhjenneet, kun seulontatesti tehtiin. Saatiin tieto, että okei, rinnalla on sairaus, mutta ei hätä. Tähän on olemassa hoito. Se hoito on äärimmäisen edullinen. Se ei maksa juuri mitään, se vaan pitää huolehtia, että sen ottaa päivittäin sen pillerin, jolla pysyy kunnossa. Eli näiden lapsen ero, heidän välissä on seitsemän vuotta ja se ero on aika radikaali. Joku on laskenut, että seulominen, tämän sairauden seulominen, siis kaikkien lapsien seulominen ja niiden harvojen löytäminen, noin yksi kahteen tuhanteen on näitä tapauksia. Niiden harvojen löytäminen ja hoitaminen on 20 kertaa halvempaa kuin se, että ei seulata, löydetään bensin tapaiset pojat siinä vaiheessa, kun oireet ilmenee, siinä vaiheessa, kun tauti on mennyt niin pitkälle, että sitä ei voida lääkkeellä hoitaa kuntoon. 20 kertaa halvempaa on seuloa kaikki lapset ja hoitaa ajoissa ne, joilla se tauti on. Ja se voi olla yksi syy, miksi Filippiinilläkin halutaan kehittää ohjelmaa sillä säästää yhteiskunnan vähin rahoja. Tämä tarina mahdollistaa, tai tämä tarina mahdollisti the University of the Philippines, National Institute of Health. Kiitos heille. Tämä siis on se tauti, mitä meillä Suomessakin seulutaan ja on seuluttu pitkään. toinen tauti, mikä mulla on esimerkkinä, on vakava immunipuutostauti. Immunipuutostauti tarkoittaa sitä, että elimistöllä ei ole puolustusjärjestelmää. Eli mikä tahansa infektio voi olla käytännössä tappava tulee flunssa. Se ei ehkä sinällä ole tappava, mutta siitä ei parannuta, koska meillä ei ole puolustusjärjestelmää. Flunssa johtaa toiseen flunssa tai infektioon ja niin, edes, niin, niin edespäin, niin edespäin. Ja lopputulos on se, että jos lapsi sairastaa vakavaa immunipuutostautia ja häntä ei hoideta, hän kuolee ennen kuin täyttää kaksi vuotta. Tämä on se ääri, ääritapaus. Toinen vaihtoehto on se, että tauti havaitaan, osataan tunnistaa, että okei, nyt tämä jatkuva infektiokierre, se ei ole mitä tahansa flunssaa, vaan täällä on immuniteetissa jotain vikaa. Silloin lapsi tietenkin otettaisiin sairaalaan, mutta tyypillisesti siinä vaiheessa lapset on niin heikossa kunnossa, että A, on hyvin vaikea päästä parantavaan hoitoon, ja B, joutuu elämään eristyksissä, joutuu olemaan teltassa. Tästä on tehty elokuva 70-luvulla, John Travolta oli pääosassa The Bubble Boy, eli ne, ne on niitä, jotka joutuu elämään teltassa, ja ei ehkä saa ihokontakteja esimerkiksi omien vanhempien kanssa koskaan. Nämä on ne kaksi huonoa vaihtoehtoa, jos ei seulota vakava immunipuutostauti. Jos vakava immunipuutostauti seulotaan, tauti pystytään tunnistamaan siinä vaiheessa, kun lapsella on vielä äidiltä ikään kuin perittyä puolustusjärjestelmää jäljellä, joka noin puolen vuoden aikana hiipuu pois. Niin sen puolen vuoden aikana tämä tauti on mahdollista parantaa kokonaan. Eli jos vaan ajoissa löydetään, niin se on mahdollista parantaa. Meillä on tässä kaksi paikkaa, Dawson ylhäällä ja Jared alhaalla. He on tämmöisiä skitlapsia, anteeksi, vakava immunipuutostaudista kärsiviä lapsia, jotka löydettiin ajoissa seulontaohjelman myötä. Heidät pystyttiin ensinnäkin löytämään ja sitten oli aikaa noin puoli vuotta ennen kuin se äidiltä peritty immuniteetti katoaa ja heille löydettiin luidin luovuttajat, joiden avulla pystyi antaa heille puolustusjärjestelmä. Ja tänä päivänä Dawson käy koulua tai esikoulua, viisivuotias poika, Jared, vuotis pikkukko pelailee palloa Puerto Ricon kaduilla. Jos seulontaohjelmaa ei olisi ollut, heistä kumpikaan ei tänä päivänä todennäköisesti olisi enää elossa. Tämä on se ero. Nämä kuvat ja pojat toimelle Jeffrey Model Foundation, Yhdysvaltalainen säätiö, joka on tehnyt hyvin paljon töitä vakava immuunipuutostaudin seulonnan eteen. Kiitos heille siitä sekä kuvista. Kolmas esimerkki meiltä Suomesta, Noel. Noel sairastaa harvinaista aineenvaihduntatautia, jota meillä ei seulota. Noel on 4-5-vuotias poika ja voi hyvin. Pari vuotta sitten tilanne oli paljon huonompi. Noel sairastui, hänellä puhkesta tauti pari vuoden iässä. Hän joutui sairaalaan vietti siellä muutaman päivän ja jossain kohtaa lääkärit sanoivat, että okei, okay, tämä oli vähän vakaampi vatsatauti tai muuta. Tuossa tossa energiapatukoita, menkääs kotiin, kyllä se siitä. Totta kai kärjistetty esimerkki. Mutta mut käytännössä näin, että häntä oltiin lähettämässä kotiin. Jääräpäiset vanhemmat sanoivat, että me ei lähetä täältä mihinkään ennen kuin tämä poika on kunnon diagnoosin. Tässä on nyt jostain vakavammasta kyse. Ja heidän jääräpäisyyden takia he jäivät sinne sairaalaan. Toinen sattuma tai onni oli se, että päivystävä lääkäri sattui olemaan henkilö, joka oli omaksi ilokseen lueskellut näistä harvinaisista aineenvaihdunta Hän osasi tunnistaa oireet ja lähti, että okei, okay, testataan. Tuskin se sitä on, se on harvinaista, mutta suljetaan ainakin pois tämä tauti. No, kävi niin, että osoittautui oikeaksi diagnoosi. Eli tämä on se, mistä, mistä Noel äh, kärsi. Noelle saatiin hoito päälle. Noelin tapauksessa hoito on se, että hän syö kolmen tunnin välein. Yöllä voi olla kuusi tuntia syömättä, mutta se on se hoito. Syö säännöllisesti, pidä huoli energiatasosta. Ei kauhean hankalaa, ei kauhean vaikeaa, mutta se on tae siitä, että Noel voi hyvin kasvaa normaalisti, voi reippaasti. Noelin kaltaisia poikia, samaa, saira samaa sairastavia lapsia syntyy vuosittain Suomessa 3-5 kappaletta. Nämä arvioit. Kuitenkin Noel on lähes ainoa diagnosoitu. Nyt voi kysyä, missä ne muut on. Oliko heillä yhtä järpäiset vanhemmat? Tai oliko heidän päivystävä lääkäri joku, joka harrasti näitä sairauksia pysty auttamaan? Noel on ainoa. Mennään takaisin alkuun. Tämä 10 pisteen vauva voi siis olla vakavasti sairas. Jos ajatellaan, että hän syntyy ensi tammikuussa Tukholmassa, hänellä on vakava immunipuutostauti. Ei hätää, se havaitaan seulontatestissä. Puoli vuotta aikaa löytää sopiva luidin ja homma hoituu. Hän paranee. Jos hän syntyy tammikuussa Turussa, Lahden toisella puolella, missä niitä testejä tehdään ja lähetetään maailmalle, Ää, häntä ei seulata. Tauti puhkeaa, ja todennäköisesti siinä vaiheessa, kun löytyy luidin niin hän on niin heikossa kunnossa, että hän ei selviä sieltä luidin luovutuksesta. Ja lopputulos on täysin toinen. Mun mielestä se ei ole reilua, että suomalaisilla lapsilla ei tässä suhteessa ole tasapuoliset lähtökohdat verrattuna moniin muihin lapsiin. Mitä mieltä te olette? Kiitos. Ilo kuulla.